henkeen tulee hänen voimansa, niin sinä et ainoastaan ala ylistämään ja kiittämään häntä, vaan sinulle tulee halu kertoa enemmän siitä Jeesuksesta, joka on minun pelastajani. Halleluja! Haluathan sinä tätä? Minä oikein rukoilen sitä, että Pyhä Henki saa tänä päivänä oikein täällä koskettaa. Täällä on niitä ihmisiä läsnä, jotka ovat saaneet kokea sitä monenlaista soppaa. Ja sinä olet kokenut sitä, että onko minun elämälläni oikeastaan enää tarkoitusta. Ja jo vanhuuden nämä ikävuodetkin ovat lähestyneet. Mutta Herra sanoo sinulle tänään, minä olen kutsunut sinut ja minä olen sinun kanssasi päivien loppuun asti. Nouse ja katso minuun, nouse ja katso minuun, niin sinä alat elämään sitä elämää, mihin minä olen sinut suunnitellut alun pitääkin. Älä katso sinne omaan kuvasi, vaan katso mitä Jeesus on sinun käsien, mitä Jeesus on käsissään näyttämässä sinulle. Ne ovat lävistetyt kädet. Ne ovat lävistetyt kädet ja se selkä, jota Jeesus jo annettiin se 3 kertaa 39 ruosraipan iskua. Normaali raippojen määrä oli vain 39, mutta Jeesus sai niitä 3 kertaa tämän 39 niin, että hänellä ei enää ihmismuotoa ollut. Mutta siellä otettiin sinun ja minun vaivat. Niin kuin Jesaja siellä sanoi, hänen haavaissa kautta. Hän otti ne päällensä. Hän jo otti ne päällensä ne, mitä meidän elämässämme on. Halleluja, halleluja. Hän on ottanut ne omaan päällensä. Ja vaikka siellä Tuonelassa, kun Jeesus sanoi, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni, kukaan ei ottanut sitä, vaan hän antoi henkensä. Ja kun hän meni Tuonella, hän julisti siellä vangituille sieluille vapautta ja sanoi kuolema, anna ne avaimet tänne. Ne on tänäänkin Jeesuksen käsissä. Ja hän on voimallinen nostamaan myös minkälaisesta fyysisestä tilanteesta tahansa. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Painamme päämme rukoukseen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra siitä, että sinä olet täällä meidän kanssamme ollut alusta lähtien. Herra, kiitos siitä, että sinun ylösnousemusvoimakin saa tällä ylistalon ja ylissalissa oikein, Herra, nostaa sitä sinun henkesi läsnäoloa. Herra, rukoilen, anna tänne ylistaloon oikein vahva hengellinen herääminen, sellainen herääminen, Herra, että siellä, Herra, sinun voimasi tekee niitä asioita. Herra, sinun palvelijasi apostolit eivät lähteneet pitämään parannuskokouksia, vaan he lähtivät julistamaan sinun ylösnousemustasi. Herra, ole ylistetty, ole kiitetty. Herra, mä rukoilen sitä, että täällä jokainen läsnä oleva tänään, Herra, että hän saisi kosketuksen sinun veresi viitan liepeestä, ei vaan siitä vanhasta viitan liepeestä, vaan siitä, että kun missä sinun veresi on voimallinen puhdistamaan. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet parantaja tänäkin iltana. Sinä olet parantaja siellä, missä tarvitaan paranemista. Herra, kiitos, minä saan tässä julistaa oikein sille, kenellä on selkäsärky, niin kuin Herra, sinä minun selkäni paranit. Herra, kiitos siitä, että se selkä, joka on ollut vaivainen ja viallinen, minä julistan sinne Jumalan terveyttä, sitä Jumalan terveyttä
tulkoon se terveys sinne, Jeesuksen, Kristuksen ylösnousemusvoima, niin että se eheytyminen tapahtuu. Oi ylistys, oi kiitos Jeesus, kiitos Herra, että sinä siunaat pastoria Kari Niemi ja kaikkia, jotka tässä seurakunnassa palvelevat. Anna Herra oikein semmoinen tulen liekki tänne, sellainen tulen liekki, että Herra, sinun näkösi, se sinun kuvasi alkaa näkymään meidän itse kunkin elämässä niin voimallisesti, että me voimme alkaa katsomaan niitä mahdottomuuksia asioita, jotka sinä teet mahdolliseksi. Kiitos Jeesus, kiitos Herra, ylistys ja kunnia, ylistys ja kunnia. Täällä on jollakin jaloissa jotain vaivaa, sellaista vaivaa, että siellä on kutinaa ja tällaista, johtuuko se huonosta sydämen toiminnasta, ota vastaan, Jeesus on jo parantanut tämän asian sinussa. Ota se vastaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos elämä Jeesus, kiitos Herra. Jos täällä on jollakin laitetaan vaikka silmät kiinni ja jos jollakin on rukoa sillä, että sulla on niin kuin jotain pyyntöä Herralle, niin nosta kätesi vaikka ylös. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, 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 kiitos Jeesus. Kiitos elävä Jeesus, kiitos Herra, että sinun voimasi on läsnä. Herra, kiitos siitä, että Herra, sinun voimasi Herra, tahtoo tukea uudella vaatteella sinua. Herra, kiitos, että sä näet jokaisen nämä käden, jotka nostivat käteen. Herra, sinä tiedät ne, mitä sinne taakse on laitettuna. Ja Jeesus, mä rukoilen sitä, että sä vastaat näihin pyyntöihin. Jeesus, että sinä vastaat niihin, annat niihin vastauksen. Halleluja. Kiitos elävä Jumala siitä, että sinä toimit. Halleluja. Kiitos Herra, kiitos, että Herra sinun henkesi tahtoo oikein vuotaa niin kuin Herra sinun joukkosi siellä yläsalissa saivat kokea sinun henkesi täyteyden. Herra, kiitos siitä, että tämä ylisali saa olla paikka, jossa Herra sinä täytät ihmisiä, Herra, sinun pyhän henkesi voimalla. Halleluja. Ole ylistetty, ole kiitetty, ole koroitettu. Halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja. Ne jalat, ne ovat jo käsitelty. Ota vastaan se kutiaminen ja se sellainen vaiva sieltä. Ne on jo kannettu Jeesuksen ristillä. Halleluja. Kiitos Jumalalle, kiitos ylistys ja kunnia. Kiitos Herra, kiitos Jeesus, että me saamme jättää itsemme ja toisemme sinun hyvin käsisi tänäkin päivänä. Olkoon sinun nimesi ylistetty, koroitettu nyt ja aina iankaikkisesti. Aamen. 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 Tämä tuli, jota te olette odottaneet tässä seurakunnassa. Tämä tuli on tullut jo seurakuntaan ja se palaa. Tämä tulee voimistumaan vielä entisestään, jolloin sairaata paranee ja ihmeet ja tunnustekoja tulee tapahtumaan. Te tulette näkemään Jumalan suuria tekoja, sillä nyt on se aika, jolloin on tultava Herran eteen. Nyt on ne väkevät ajat, jotka te saatte kokea Jumalan läsnäolossa. Halleluja. Halleluja. Me muistamme kaikki sen, mitä tapahtui, mihin tilanteeseen Ester vietiin. Halleluja. Ester oli tottelevainen, mitä Mordekai sanoi hänelle.